Ootko sä kuullut jo Kemiansaarella sijaitsevasta Sturfinhuvakaardista? Täältä löytyy tällaisia puumajoja, missä sä voit yöpyä, ja tällä alueella parasta on suuri graniittinen tällainen maanalainen savusauna, joka on rakennettu metsäpuron päälle. Ja tuohon muodostuu sellainen allas tuohon saunaan, missä pääsee sitten myös uimaan sen saunomisen aikana. Ja tämä savusauna on kokonaan valaistu noilla kynttilöillä. Se puro menee tuossa pihalla, siitäkin pääsee uimaan, on muuten kylmää vettä. Ja täällä on ihana tunnelmavalaistus. Tää on sellainen metsäkylä satumainen, ihan kuin olisi jossain satumetsässä. Paikkaa saa vuokrattua ihan omaan käyttöön, tai sitten yleisiä vuoroja järjestetään ainakin kerran kuukaudessa. Se maksaa 18 €, pääsee saunomaan. Täältä löytyy tosiaan tämä ruokailuhalli. Ja tässä näkyy kuvio vielä saunasta ja siitä saunan sisällä olevasta metsäaltaasta, metsäpuroaltaasta. Loppuu vielä vähän kuvaa kesältä ja valoisalta, miltä täällä näyttää siis päivänvalossa. Eli tuossa näkyy puro ja tää tosiaan on aivan metsän keskellä. Tässä näkyy nämä puumajat vielä uudelleen. Sieltä löytyy sitten vessat kanssa, yhteiset nuotiopaikka, missä voi grillata. Ja tosiaan tämä paikka on tällainen pieni satumetsä, missä voi nauttia. Aiotteko käydä?